Savorisen energiauutiset. 4. päivä marraskuuta ollaan Marsin ja Uranuksen välisellä alueella. Toinen päivä oltiin Kuun ja Saturnuksen, Kuun ja Neptunuksen välisellä alueella. Mutta ne linjautumat ei ollut mitään erityisen suoria, mutta kyllä ne pikku alkupuustin antoi tälle päivälle, koska tämä on suora linjautuma. Mars ja Uranus. Kyllä, jotakin mielenkiintoista taas tulee tuolla maailman tapahtumaan. Se, että miten ne saadaan yhdistettyä näihin linjautumiin, se on sitten taas toinen juttu. Mutta ei, pidetään esillä näitä ja katsotaan aina, mitä kaikkea tuolla maailmalla tapahtuu. Mutta tämä on erikoinen sikäli, että huomennahan meillä on täysikuu. Olkoonkin, että ei ole mitenkään erityisen suora sekään. Voisi olla paljon epäsuorempikin, mutta tietysti voisi olla paljon suorempikin. Sehän on suora silloin, kun meillä on täydenkuun aikaan kuun pimennys. Ja sillä on iso vaikutus. Mutta sitten tulee kyllä 21. päivä marraskuuta tulee erittäin mielenkiintoinen tilanne. Siellä on nimittäin uusi kuu. Ja se taisi olla 20. päivä. Ja vieläpä sillä tavalla, että siinä on Merkurius maapallon ja auringon välisellä alueella. Eli meillä on aurinko, Merkurius, kuu, maapallon linjautuma. Jos minä nyt oikein muistan, niin maapallo Merkurius-linjautuma menee vähän auringon yläpuolelta. Ja Merkuriuksen liikerta on semmoinen, että se voisi mennä todella paljon enemmänkin auringon yläpuolelta. Ja sitten maapallo kuu, uusi kuu, linjautuma, se taisi mennä auringon alapuolelta selkeästi. Joo, mutta kuitenkin erikoinen tilanne on sikäli, että siinä aurinko aktivoituu nyt myös voimakkaasti 20. päivä. Se pitää huomioida nyt sitten siinä mielessä, että sitten kun 21. päivä heti seuraavana päivänä maapallo onkin melkoisen suoraan auringon ja Uranuksen välissä. Ja Uranus vaikuttaa muuten 20. päivä myös. Eli meillähän on käytännössä niin kuin aurinko, Merkurius, kuu, maapallo ja sitten Uranuskin on siellä niin kuin vaikuttamassa. Eli kaikista näistä auringosta, Merkurista, kuusta ja maapallosta tulee energia kohti Uranusta. Ja kun ne keskenään on sitten siinä niin kuin sitä kuusta aktivoitumista, niin nämä pimeän energian tiheet, ne pystyy mennä toisten läpi, vuorovaikutus läpimenon aikana, hajaantuminen, seuraava, joka on kokenut saman asian. Ja siitä tullaan sitten siihen, että kun meillä on tämmöinen aurinko, 3 planeettaa ja kuu, no se Uranus on vasta sitten 21. päivä. Mutta siinä on kuitenkin maapallo aktivoida jo valmiiksi ennen 21. päivää ja sitten tulee tämän vuoden 3. iso aktivoituminen. Niitä on vain 3, koska Jupiter on siirtynyt sitten jo toiselle puolelle aurinkokuntaa sikäli, että se on vasta tammikuussa. Mutta se tulee olemaan hurja juttu sitten tammikuussa, tämä Jupiter, koska se on 10. päivä, kun ollaan melkoisen suoraan auringon ja Jupiterin välissä sille, että vaan vuorokautta aikaisemmin Mars on suorimmillaan auringon takana ja 6. päivä Venus suorimmillaan auringon takana. Ja kun Venus kuitenkin liikkuu siellä auringon taustalla sillä tavalla samoja vauhtia kuin maapallo, toki nopeammin, mutta kuitenkin sillä tavalla, että Venus on vielä melko tarkka auringon takana silloin, kun Mars on tarkimmillaan auringon takana. Ja sitten 10. päivänä kaikki. Eli ei se Marskaan siellä nyt hirveästi kerkii vaihtaa paikkaa suhteessa maapallon aurinkolinjautumaan. Eli 10. päivä meillä on tilanne, jossa me ollaan todellakin niin kuin auringon ja Jupiterin välisellä alueella sille, että Venus ja Mars on siellä auringon takana melko tarkalleen. Ja tämä on hurja ja todella poikkeuksellinen. Muistan, että 2003 oli jotakin vastaavaa ja siellähän oli jo näitä ennätyksellisiä helleaaltoja ollut ja tulivuoret oli vissiin kymmenkunta ainakin niin kuin normaalisti. Jos normaalisti joku 45, 50, 55, 50, niin niitä oli muistaakseni 60-65 aktiivista tulivuorta 2003 näiden linjautumien jälkeen. Se tammikuussa tulee todella mielenkiintoinen. 6. päivä on Venus suorimmilla. Siitä lähti ruveta viimeistään seuraamaan sitä tammikuun tilannetta. Ja Australian hurjat helleaallot ja siitä taas lööpit huutaa, että ihmisen syytä ja peli on menee. Eivätkä ymmärrä mikä energia siellä vaikuttaa. Ja kyllä se osaa napapyörä voimistua pohjoisellakin pallonpuoliskolla, pohjoisnavallakin. Ja se taas tarkoittaa, että lämmintä ilmaa pääsee myös tänne mahdollisesti Suomeenkin.
ainakin jostakin kautta pääsee paljon lämmintä ilmaa kohti napa-aluetta pohjoisellakin pallonpuoliskolla, että jossakin on lämmin. Sattuuko nyt sitten täällä Skandinaviassa vai olisiko tuolla sitten tällä kertaa Kanadan puolella? Seurataan tilannetta. Siinä on iso mahdollisuus, että tammikuun 8. päivän jälkeen, siinä tammikuun loppupuolella, niin Suomessakin pääsee virveilemään sitten tammikuussa. No ne rankkasateet, tulvat tuonne Australian pohjoisosin siellä on vissiin tammikuussa niitä muutenkin, niin sitten niitä on helppo ennustaa. Hurjat rankkasateet, tulvat ja siis todella myös se helleaalto niin on hurja juttu siellä Australiassa tulossa tammikuussa, näyttää tosi pahalta. No tornado outbreakit, mitenkäs niitä nyt on tammikuussa, onko niitä ylipäätään juuri ollenkaan? Käsittääkseni se alkaa vasta joskus maaliskuussa se pikkuhiljaa niitä tulemaan ja sitten syyskuussa rupeaa olemaan kausia ohi. Mutta sitten kaipa niitä nyt osaa olla tuolla eteläiselläkin pallonpuoliskolla sitten. Mutta se on just nämä linjautumat ja maapallon sisältö kun aktivoitu, niin mitä kautta sitä energiaa tulee enemmän ulos ja se on se missä kulmassa maapallo on pyöri akselinsa ympäri suhteessa aurinkoon sitten ja niin edelleen. Niin sehän menee ihan sen mukaisesti, mistä sitä energiaa tulee maapallosta enemmän ulos. Ja nyt sitä tulee tammikuussa sieltä etelänapa-alueelta ja se on sitten siellä se lämpöjuttu on voimakkaammilla sitten. Sitä päästä se lämpö päivän tasalta kohti etelänapaa tulee työntymään voimakkaammin sitten. Ja hurjaa lämpöaaltoa pukkaa Australia. Joo, no tietysti maanjäristykset. Maanjäristykset taas se on 8-11 päivää. 9-10 päivä niin kuin voimakkaammin se aktivoituminen, mutta siinäkin pitää ottaa huomioon, että tämä Venus ja Mars alkaa aktivoimaan maapalloa pikkuhiljaa. Eli se sisäinen paine kasvaa tasaisesti, mutta sitten se poistuukin epätasaisesti. Sen takia viiveellä nämä maanjäristykset yleensä sitten tuleekin, että niitä normaaleja enemmän niitä maanjäristyksia sitten viiveellä. Se on erittäin mielenkiintoinen katsoa, miten siinä käy. Ja nyt sitten 20. 21. päivä niiden jälkeen, koska nyt kun aurinkoa aktivoidaan sieltä, niin se, että missä vaiheessa siellä auringossa on sisällä työntymässä kohti auringonpintaa magneettista ainetta, niin sehän tulee kovemmalla painolla, sitten kun meillä on tämmöiset linjautumat siinä. 1859 oli aurinko, Merkurius, kuu, maapallo ja auringon pimeydys, eli siinä oli niin suora linjautuma ja siinä oli tosiaan Merkurius siinä välissä. Ja Carrington Iveit ja kaikki mittaushistorian voimakkaan auringon purkaus, maasuuntainen. Ja se tuli sitten näiden linjautumien jälkeen muutamia päiviä. Eli sieltä se vaikutti ne linjautumat syöllä auringon sisällä, sisäinen paine kasvoi sieltä, että se tuli kovemmalla painolla sitä magneettista ainetta auringon pinnalle ja voimakkaita purkauksia. Nyt ero on tietysti sitten 1859 siinä, että silloin oli samanaikaisesti toinen linjautuma, aurinko, Venus, Mars ja Saturnus. Se oli maapallolta katsottuna auringon takana niin kuin oikealla. Ei niin kuin suoraan linjassa, mutta sinne oikealle poispäin auringosta niin oli se linjautuma. Voit itse katsoa Solar System Scopeestaan katsoa 1859. Se oli joku elo-syyskuun vaihteessa muistaakseni, mutta sen voi googlata Carrington Event Solar Storm. Varmaan antaa osumia. Mutta on mielenkiintoinen katsoa nyt 20. päivä. Ja sitten myös se, että jos on hirmumyrskyjä liikenteessä, niin siellä on taas mahdollisuus siihen, että voimistuu nopeasti. Ja tämmöinen Rare November hurrikaani on aina mahdollinen silloin, kun meillä on tämmöinen varsinkin Uranuksen kautta niitä on ollut. Niitä ei ole ollut paljon niin kuin hurrikaanilukemissa olevia hirmumyrskyjä marraskuussa. Ja ne, mitä niitä on ollut, niin muistaakseni 3, kun niitä oli semmoiset, jotka on rantautunut, ja niistä kahden aikana oli tämä linjautuma, jossa maapallo oli auringon ja Uranuksen välisellä alueella. Muutamia vuosia sitten, ja sitten oli 1930 tai 35 Yankee Hurricane. Ja siellä oli sama tilanne, että oltiin auringon ja Uranuksen välisellä alueella tämä linjautuma. Voi olla sattuma, mutta epäilen, että ei ole sattuma. Kyllä tässä ollaan niin kuin mullistamassa maailmankuvaa ja tekemässä historiaa. Mutta seurataan tilannetta tosiaan. Pitäkää mielessä se tammikuu. Siitä tulee hurja juttu sieltä tammikuusta. Voi mahdoton sentään. On jotakin täysin poikkeuksellista. Ei ole ihan heti nähty semmoista myllytystä.
Dark Energy Activation.